Box! Jaloilla mennään. Vasen oikein, oikein vasen, oikein vasen. Pam. Näin. Uudestaankin. Terävät kiinni otto. Kiitos. Siirtele. Siellä pidää. Korien päällä. No niin, vasen perään. Pampaa. Sieltä vahvan sarjan. Jatkakaa menee. Herkästi vaan. Aktiivisempi etukäyttävä. Laura, etukäsi pitää. Kiinni vaan ja katso lyöntiä. Etukäytävä, hän läpäistä lähelle. Ihan jaloilla mukaan. Oma etäisyys siitä lyödään. Tarkasti vaan, herkästi ja tarkasti. Sä osaat lyödä sillä vastuurilla. Eikö sä sitä lyö? Täällä on aloite sillä vastuurilla. Artti samalla sivulla. Sieltä lähtee, sivulta lähtee. Noin, nyt on ottelu hallusta. Anna mennä vaan. Koko ajan paino. Hyökkää! Siinä on sinun paikka. Keskeltä vaan suoran työnnit, ei voi siellä alhaalla. Herkästi se etumainen. Hylkät siinä sitten. Mylly pyörii. Stop! Box! Ja painat siellä. No meni lähelle. Pidä omaa etäisyyttä. Anna mennä vaan hei. Edes rullaa. Paino vaan päälle. Koko ajan jauhaa. Ai. Vasemmalla lyödään eikä lyödellä. Hyvä,
Just noin. Vasemmusta voimaa siihen vasuriin. Noin. Sillä lailla. Nyt on ollut hyvä. Etomainen takimainen. Tarkasti vaan. Tarkasti. Syö kunnolla sillä vasemmalla. Ja väistä se taas. Pois sieltä. Pysy siellä. Sieltä saadaan välistä. Välistä menee myöten. Pomma riittää. Anna panemaan menee. Nyt paukkuu. Nyt paukkuu. Anna mennä vasemmalla. Oikein vasen, oikein vasen. Niin, tätä välistä suoraan. Heti lisää. Nyt viimeinen erä, niin nyt vaan kaikki. Ja koukkua perään. Just. Ja väistä. Kunnon koulu. Noin. Ja jalat liikkuu. Ja tämä oli sittenkin tuomarien näkemyksen mukaan tasainen 3-0. Eli ja voitto tulee